Viime keväänä pronssijoukkue oli eilen vaikeuksissa Itävaltaa vastaan, mutta onnistui nappaamaan 2 pistettä 3-2 jatkoaikavoitolla. USAn peli on perustunut arvokisoissa kovaan luistelutempoon. Joukkue on lisäksi vaarallinen jokaisessa maalipaikassaan, joten virheisiin ei juuri ole varaa. Taisteleva joukko ja paljon tehdä hommia ja pysyä boksista pois ja saa pari ylivoimaa. Meillä oli tosi hyvä YV nyt, että jatkaa sitä tehokkuutta ja ei passa menetellä turhaa kiekkoja, että ne kyllä iskee kovaa vastaan. Että tosi taitavia ja nopeita äijiä, vahvoja äijiä, että ei, tosi kovaa peli on kyllä tulosta. Ihan ylivoimaisesti kovin, mitä nämä kaksi edellistä. Jääkiekon NHL:ssä.